Joo, tässä taas. No, Indonesia on päättänyt nähtävästi palata vähän vanhanaikaisiin rangaistuksiin. Tai no, ainakin vanhanaikaisiin lakeihin, toivottavasti kun on vanhanaikaisiin rangaistuksiin, jotka on vähän epämiellyttävämpiä. Nyt ne on päättänyt, että aviorikos tulisi uudelleen laki, että avioliiton ulkopuolisesta seksiä olisi kielletty, että avoliitosta maksimirangaistus olisi 1,5 vuotta vankeusta, aviorikoksesta vuosi. Eli aika hienosti, että Indonesian parlamentti äänestää tästä nyt, että tämä on kolme asiaa. Avioliiton ulkopuolinen seksi, avoliitot ja presidentin kunnian loukkaamiset. Niin ehdottomasti johtaja ei saa loukata, koska se on hyvin tärkeää sinänsä, että kato, se on sellainen arvostelun yläpuolella ja hyvin tärkeä. Joo. No, mietin vaan, että millä hemmetin tämä saadaan niin kuin valvottua ja muuta. En mainittako, että tässä vaan mies ja nainen voisi olla avioliitto, joten kriminaalisi muun kuin heteroseksin kokonaan, että tässä olisi sitten länsimailla vähän, ja niillä on suvatsivaisilla vähän pahaksuttavaa. Ja se on suurin muslimienestöinen maa, jossa elää huomattava määrä kristittyjä, hinduja ja buddhalaisia, että ihmisoikeusjärjestöt vähän haukkuu tätä lakia. Eli konservatiivinen islamin tulkinta vähän rupeaa vaivaamaan. Ei niin, mutta haluatteko kuulla tämmöinen hauskan jutun? Tässä on niinku sellainen pieni reikä, niinku tässä porsaanreikä tässä laissa. Ainakin Iranissa on tällaisia lakitulkintoja islamilaisista laista sen, että sä voit solmia tilapäisen avioliiton. Niin, se avioliitto on vain tilapäinen. Se tietysti silloin se lain kirjaan täyttyy. Ja arvatkaa, mitä siinä on Iranissa seurannut. Eli ne imaanit, papit on suurin piirtein parittajia. Ne, niinku, pari tulee niinku, sen tilapäisen avioliiton, se on niinku yhden yön tai no, muutaman tunnin tai miten kauan se nyt kestää. Yleensä se avioliiton täyttyminen niin sanotusti, niin tämä, sillä tavalla tämä lainkirjain hoitaa. Eli sitten moraalipaniikkia tästä, no etupäässä se kai sitten noille vähemmistöille ja muita vastaan, tosin en tiedä mikä tässä muualle taas. Eli saa nähdä, yrittääkö ne kiertää tällä vaiheella sen. Joo, eli tässä on sinänsä, että tarkoitus on korvata Hollannin siirtomaavaihan alalta periytyvä vanha laki, että tämä on Indonesian itsenäisyyden ja uskonnollisuuden osoitus, että joka olisi pitänyt saada paljon aiemmin. Että valtio pitää suojella ihmisiä käytökseltä, joka on Jumalan korkeimpien käskyjen vastaista. Joo, tosi hienosti. Aina kannattaa vedota Jumalaa tai johonkin hemmetin korkeampaa tahoa, jos haluaa tiettyjä lakeja ja muita vastaavia saada voimaa. Siitä kato, niiden kiistäminen on pikkusen vaikeampaa sinänsä. Joo, tämä on kyllä hieno sinänsä, että joo, eli tämähän niin kuin noin ihmisoikeusjärjestöt on aika, että tämä on vakavaa loukkaamista ja suurin piirtein katastrofi, että joo, eli uskonnollisia arvoja käytetään niin kuin, no, lainsäädännön lähteelle, että aika huolestuttavaa sinänsä. Eli säännökset ei kumminkaan koske ulkomaalaisia, ainakin sellaisia, joilla on niin kuin iso maa takana, niin kuin, että kuvittelit se Kiinan tai muun vastaavan, että kaikki, no, niin kuin ulkomaan matkailijat, jotka tulee prostituoidu, perässä, ne varmaan pärjää ihan hyvin. Joka sille prostituudulle ja sille, niille paikallisille voi käydä vähän huonommin siinä vaiheessa. Joo, no siinä vaiheessa nehän ei sitten uskalla kertoa kenellekään sitten, jos niitä tulee vähän vaikea asiakas, joka vähän kohtelee huonosti. Nehän ei sitten uskalla kertoa kenellekään. Joo, hyvin menee vai mitä? Täytyy myöntää, ne kyllä keksii asiat. Tässähän Suomessahan tämä naimattomien välinen seksi, eli salavuoto, se oli rikos 1926 saakka ja aviorikos 1948 asti. Tosiaan en tiedä, rangaistiko Suomessa enää näistä asioista, vai oliko sellainen kuollut kirjaan, josta ei vaadittu syytteitä yhtään. Joo. Kato, avio tässä Indonesian tapauksessa on kai, että mitä se kyläpäällikkö sanoi, että aviorikoksessa on myös yhteiskuntaa uhri, että yhteiskunnan arvoja suojellaan tässä vaiheessa. Joo. Eli tosi hienoa. No en nyt tiedä, tämä lakiesitys ei ole vieläkään menossa läpi, että katsotaan, voihan se mennä läpi. Eli tämä on kyllä aika hieno. Yritetään yhteiskunnan moraalista pitää kiinni, laittamalla sen laki. Mietin, että millä hemmetin tavalla ne valvoo näitä. Ja sitten, että missä vaiheessa torjutaan nämä valesyytteet ja muut vastaavat. Näinköhän joku pystyisi hyödyntämään sillä nykyisellä, mikä se on nyt näillä syväkopioilla ja muilla syväväärennöksillä, että tehdään sitä hankalasta naapurista, kilpailijasta, puolisosta tai kenestä tällainen syyte ja näytetään valokuvia, jotka on vähän käsitelty ja muita vastaavia. Varmasti yrittävät tämän. Takaa varmasti, että joku vähänkin järkevämpi, joka päättää
kilpailijoita, että tällaisia väärennyksiä tehdään. Tai sitten vaan se koitetaan saada todisteita tästä asiasta, varsinkin jos ei oikeasti tehnyt sellaisen, jota epäillään ja sitten ei kuvia, niin voidaan väärentää niitä. Tästähän tulee tosi hyvä vastaava. Niin kuin sanoin, ja luultavasti tietynlainen kuollut kirja, niin keksii jotain keinoja, joilla tämä kierretään. Prostituutio ja muu ei välttämättä katoa mihinkään. Niin kuin sanoin, ne tilapäiset avioliitot, parin tunnin keskustelut, tai sitten ulkomaisia ei kosketa, niin no, ulkomaiset tulee ja sitten, no, siinä on niiden prostituutioiden vähän ongelmia. Sitten, miten nämä sitten muut ihmiset siinä, no, ne ei kerro kenellekään, pyrkii salamaan asiaa ja muita vastaavaa, ja se on sitten ikuinen kiristysmahdollisuus jossain vaiheessa. Ja joo, moraalivartijat ja niin poispäin. Joo. No, antaa yrittää. On mielenkiintoista nähdä, millä tavalla menee pieleen. Täytyy, miettikää oikeasti, hyvin vakaumuksellisia ihmisiä tekee tällaisen lain läpi, vai mitä? Ihan oikeasti ne äänestää ja jossain määrin kannatusta tulee. Joo, kertokaa jotain yhteiskunnasta ja ihmisistä, mitä siellä on. Tässä kaikki. Jatkuu.